mikäköhän tässä on? Miten tää on tapahtunut? Mitä ihmettä? Ei tämmöisellä pallolla voi mitään tehdä. Miten nääkin on menneet? Ihan rikki. Voi vitsi, nyt pitää hommaa uudet kamat. Mä siis tarviin nappikset palloon. Mitä? Kutsuit minua. Olen juomapullon henki. Saat 3 toivomusta. Käytä ne viisaasti. Kiva. No, eikä mä toivoisin uuden pallon. Mitä? Kiitti juomapullo. Täällä kelpaa vedellä. No, toiseksi toivomukseksi mä voisin ottaa uudet nappikset. Jees, kiitti. Näillä kelpaa pelailla. Ja juomapulla. Viimeinen toivomus on, että mä saan tosi hyvät skillit. Ei tässä tapahtunut mitään. No kai, mulla oli sit vaan 2. Helppoa se on.